Tässä videossa mä haluan puhua yhdestä isosta ja ei niin yleisestä astrologisesta syklistä, joka on toistunut historiassa uudestaan ja uudestaan ja joka on jälleen ajankohtainen. Saturnus ja Neptunus on tekemässä tarkkaa yhtymää 20. helmikuuta ja tämä tapahtuu oinaan 0 asteessa. Mutta tämä ei ole mikään yhden päivän juttu. Tämä tapahtuu 36 vuoden välein ja tämä energia on alkanut vaikuttaa jo kesästä 2025 alkaen. Ja tämä kulkee meidän kollektiivisen todellisuuden läpi nyt viime vuoden ja tämän vuoden aikana. Ja jotta me voidaan tätä nykyhetkeä ymmärtää, meidän pitää ymmärtää myös historiaa, koska tämä Saturnus-Neptunus-yhtymä ei koskaan tapahdu tyhjiössä. Ne osuu aina sellaisiin aikakausiin, jolloin vanha järjestys alkaa menettää merkitystään, mutta uusi ei ole ihan vielä valmis. Ja ennen kuin me päästään asiaan, niin mä haluan todeta tässä kohtaa, että multa voi ostaa henkilökohtaisia tulkintoja, syntymäkarttatulkintoja tai muita vastaavia tulkintoja, ja ne löytyy kaikki mun nettisivuilta. Mä laitan linkit myös tohon kuvaustekstiin. Sekä mä olen nyt pari kuukautta tehnyt Patreonia, jossa sä voit kuukausitilauksella tilata itsellesi viikoittaista astrologista tukea. Täällä me käydään joka viikko astrologiset energiat läpi ja sitten me käydään nousumerkeittäin, että mitä tämä tarkoittaa just sulle. Ja näin sä voit suunnitella sun omaa arkea, suunnitella sun omaa tulevaa viikkoa pohjautuen energioihin, jotka on sulle luontaisia. Tämä kuukausitilaus on edullisimmillaan alle 7 euroa kuukaudessa. Mutta mä laitan kaikki informaatiot tonne alas kommentteihin, linkit sun muut, niin muistakaa tsekkaa ne. Aloitetaan siitä, mistä me oikeasti puhutaan. Neptunus edustaa astrologiassa muun muassa ideologioita, kollektiivista uskoa, myyttejä, propagandaa ja myös sitä tarinaa, jota ihmisille kerrotaan todellisuudesta. Ja tämä liittyy myös sumuun, eli siihen, että totuus ei ole välttämättä selkeä tai rajat voi hämärtyä tai ihmiset ei välttämättä enää tiedä, että mihin uskoo? Saturnus taas edustaa valtioita, lakeja, fyysisiä valtioiden rajoja, rakenteita, hallintoa, sitä, että mikä pitää tämän yhteiskunnan konkreettisesti kasassa. Ja kun Saturnus toimii hyvin, niin se luo vakautta ja mahdollisuuksia. Mutta kun se toimii huonosti, se muuttuu tosi kylmäksi kontrolliksi. Ja nyt, kun Saturnus ja Neptunus yhdistyy, niin syntyy kausi, jossa tarina ja todellisuus törmää. Rakenteet pysyy pystyssä, mutta niiden sisältö alkaa tuntua tosi ontolta. Ihmiset alkaa kokea, että okei, tämä mitä meille nyt sanotaan, niin ei ehkä vastaa sitä todellisuutta, missä minä elän. Ja tällä kertaa tämä tapahtuu oinaan 0 pisteessä. Oinashan on energia, joka liittyy identiteetteihin, aloitteeseen ja aloittamiseen, taistelemiseen, myös semmoiseen kysymykseen, että kuka mä oon ihan niin kuin yksilön tasolla, mutta myös valtion tasolla. Ja yhdessä tämä tarkoittaa sitä, että vanha tarina identiteetistä, vallasta, oikeutuksesta ei enää kanna, mutta sitä uutta ei ole vielä tavallaan syntynyt. Ja jos on yksi valtio, jonka historia kytkeytyy näihin teemoihin ja tähän aspektiin kerta toisensa jälkeen, niin se on Venäjä. Ja nyt me mennään ajassa taaksepäin ja katsotaan, että miten tämä sykli on aiemmin ilmennyt. Ja te tuutte myös huomaamaan, että miten tämä Venäjä liittyy tähän niin konkreettisesti. Lyhyesti mainiten vuosi 1809 on yksi varhaisista Saturnus-Neptunus-kohdista, jossa vanhat rajat on alkanut liikkumaan. Ja tässä vaiheessa siis Venäjä on laajentanut sen vaikutusvaltaa ja Suomen sota on johtanut siihen, että Suomi siirtyy Ruotsin alaisuudesta Venäjän alaisuuteen. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten tämä Saturnus-Neptunus toimii. Rajat muuttuu ja silloin myös identiteetit menee uusiksi, koska ihmiset joutuu sopeutumaan uuteen todellisuuteen, jota ne ei ole edes itse valinnut. Et nyt me ei ollakaan enää osa Ruotsia, me ollaan osa Venäjää. Mitä tämä tarkoittaa? Keitä me ollaan? Tämä on myös samalla aikaa, jolloin Eurooppa elää Napoleonin sotien keskellä ja vanha monarkioihin perustuva maailmanjärjestys alkaa rakoilla ympäri Eurooppaa. Vallan keskittyminen, jatkuvat sodat ja kansojen uupumus luo pohjaa sille, että ihmiset alkaa kyseenalaistaa koko sen järjestyksen, jossa ne on elänyt, johon ne on syntynyt. Seuraavan kerran, kun tämä tapahtuu, on vuonna 1846, jolloin sama sykli toistuu, hieman ehkä eri sävyssä. Ja tämä on itse asiassa vuosi, jolloin myös Neptunus planeettana löydetään. Ja tämä on symbolisesti tosi osuva hetki, koska näkymätön planeetta tulee näkyväksi samaan aikaan, kun Euroopassa ja Venäjällä pinnan alla kytee valtavia jännitteitä, jotka on tulossa pinnalle näkyväksi. Venäjällä ylipäätään 1840-luku on Nikolai ensimmäisen aikaa, eli tosi kovaa kontrollia, sensuuria, järjestystä, joka pidetään kasassa pelolla. Ulospäin kaikki
näyttää vakaalta, mutta pinnan alla todellisuus on täysin toinen. Ja tää on tosi tyypillistä Saturnus-Neptunus-asetelmaa, koska se rakenne on olemassa, mutta se ei perustu luottamukseen, vaan se perustuu pelkoon ja pakkoon. Tää on myös aikaa, jolloin Irlannin suuri nälänhätä alkaa, ja tää ei ole vaan pelkkä luonnonkatastrofi, vaan esimerkki siitä, että järjestelmät ja ideologiat voi epäonnistua suojelemaan ihmistä, vaikka se rakenne itsessään toimisi. Sitten me päästään vuoteen 1881 ja 1882. Ja tää on oikeasti tosi tärkeä käännekohta. Ja tää on myös semmonen, minkä te varmasti tunnistatte koulusta historian tunneilta, koska vuonna 1881 tsaari Aleksanteri II murhataan. Ja hän oli hallitsija, joka oli yrittänyt nimenomaan uudistaa järjestelmää, ja sitten hänen kuoleman jälkeen Venäjä kääntyi selvästi paljon kovempaan suuntaan. 1880-luvun alussa valtio myös reagoi epävarmuuteen kiristämällä kontrollia, rajoittamalla vähemmistöjen oikeuksia, rakentamalla vahvempaa nationalistista eli kansallismielistä tarinaa. Tässä näkyy Saturnus-Neptunus-teemojen varjopuoli aika hyvin. Että kun ne järjestelmät ei enää tunnu vakaalta, niin vastaus ei ole semmoinen pieni rehellinen uudistus, vaan paljon kovempi ote ja kovempi kontrolli. Tämä on myös aikaa, jolloin maailma modernisoituu, koska tulee teollistuminen ja tiede ja lääketiede kehittyy nopeasti, mutta Venäjällä se kuilu vallan ja kansan välillä kasvaa. Tämä on myös sitä aikaa, jolloin Yhdysvalloissa alettiin ekaa kertaa lainsäädännöllä sulkea rajoja tietyiltä ihmisryhmiltä, eli merkki siitä, että miten epävarmuus alkaa muuttua kontrolliksi. Ja tämä kaikki luo sen painekattilan, joka lopulta räjähtää seuraavassa isossa Saturnus-Neptunus-kohdassa. Eli me päästään vuoteen 1917. Ja kyllä, nyt varmaan alkaa kuulostaa jo tutulta. 1917 ei ole vaan yksi vallankumous, vaan tämä on hetki, jolloin ihmiset menetti uskon koko järjestelmään. Ensimmäinen maailmansota on vienyt kaikki resurssit, se on vienyt ihmiset, se on vienyt merkityksen. Se propaganda ja todellisuus ei enää kohtaa. Ja kun tämä Neptunuksen rakentama tarina ei enää kanna, niin Saturnuksen rakenteet alkaa romahtaa. Venäjällähän tämä siis johtaa keisarivallan kaatumiseen ja täysin uuden ideologian syntyyn. Monille ihmisille tämä uusi ideologia näyttäytyi aidosti toivona paremmasta maailmasta ja tulevaisuudesta. Mutta Saturnus-Neptunus-sykleissä on aina tämä riski. Se ideaali muuttuu rakenteeksi ja rakenne alkaa tuottaa uutta kärsimystä. Samalla Suomen itsenäistyminen on tapahtunut, eli vanha imperiumi on hajonnut ja uusia valtioita on syntynyt sen tilalle. Ja tämä on iso muistutus siitä, että Saturnus-Neptunus ei ole pelkkää tuhoa, vaan se on myös uuden alun mahdollisuus, mutta usein kaaoksen kautta. Ja sitten me päästään seuraavaan merkittävään vaiheeseen, eli seuraavaan yhtymään, mikä tapahtui 1952–1953. Ja nyt Venäjä on Neuvostoliitto ja kylmä sota on määrittänyt koko maailman ilmapiiriä. Ideologiat on vahvoja, pelko on jatkuvaa, totuus on usein toissijasta suhteessa niihin tarinoihin. Ja Putinhan on syntynyt 52, eli hänen syntymäkartallaan on tämä kyseinen Saturnus-Neptunus-yhtymä. Tämä tekee hänestä ihmisenä symbolisesti tämän koko ideologiseen ja rakenteelliseen sykliin kietoutuvan henkilön. Vuonna 1953 Stalin kuolee. Ja tämä ei heti vapauta mitään, mutta tämä avaa oven sille, että järjestelmä alkaa muuttua sisältäpäin. Eli Saturnus-Neptunus näkyy tässä kohtaa epävarmuutena, koska vanha johtaja on poissa, mutta suunta ei ole vielä selvä. Mitä nyt tapahtuu? Kuka on seuraava? Mihin suuntaan tämä maa on nyt menossa? Ja samaan aikaan maailma alkaa rakentaa uusia kollektiivisia turvamekanismeja, kuten terveydenhuoltoa, rokotusohjelmia. Tämä on myös aikaa, jolloin poliorokote kehitettiin. Tämä on hyvä muistutus siitä, että Saturnus-Neptunus ei tarkoita pelkästään romahduksia, vaan myös yritystä suojella massoja näkymättömiltä uhilta. Ja sitten me päästään edelliseen yhtymään, eli 1989. Tämä on se hetki, jonka moni varmasti tunnistaa myös heti, koska Berliinin muuri murtuu, Neuvostoliiton hajoaminen alkaa, käytännössä näkyy jo kaikessa. Tämä on asia, joka ei tapahdu yhdessä yössä, mutta symbolisesti 1989 on se hetki, jolloin ideologinen tarina ei enää kanna. Ihmiset lakkaa jälleen kerran uskomasta järjestelmään, ja se pelkkä pelolla kontrollointi ei enää riitä pitämään sitä kasassa. Ja Venäjän kannalta tämä johtaa valtavaan identiteettityhjiöön, koska jos tämä tarina ei ollut totta, niin mikä sitten on? Ja tämä on itse asiassa kysymys, mitä Venäjä edelleen pohtii. Ja
tämä ei itse asiassa ole pelkästään Itä-Euroopan hetki, vaan vuonna 1989 ympäri maailmaa nähtiin protesteja, tyytymättömyyttä ja vastarintaa autoritaarisia rakenteita kohtaan, mukaan lukien Tiananmenin aukion mielenosoitukset Kiinassa. Kun me katsotaan näitä syklejä yhdessä, niin sä varmaan alat huomaamaan sen kaavan, mikä tässä toistuu joka kerta, kun tämä yhtymä on tapahtunut. Koska nämä Saturnus-Neptunus-yhtymät osuu hetkiin, jolloin valtion tarina ja ihmisten oma kokemus erkanee liikaa toisistaan. Ideologiat kovenee tai murtuu, rajoja piirretään uusiksi ja lopulta se järjestelmä joutuu muuttumaan joko hitaasti tai äkillisesti. Ja historiallisesti Venäjä on ollut yksi keskeisimmistä näyttämöistä tälle dynamiikalle. Tämä ei johdu siitä, että Venäjän syntymäkartta olisi vaikka jotenkin huono tai mitään vastaavaa, vaan tämä johtuu siitä, että Venäjän valtiorakenne ja identiteetti on ollut lähes aina poikkeuksellisen riippuvainen suurista myyteistä, illuusioihin pohjautuvista ideologioista ja kollektiivisista tarinoista. Propagandasta, joka ei loppujen lopuksi kanna vettä, pidä vettä. Ja seuraavassa videossa mä vien tämän suoraan tähän nykyiseen Saturnus-Neptunus-yhtymään, mikä tapahtuu Oinaan nollassa pisteessä, koska tämä tulee osuu todella voimakkaasti identiteetin ja vallan kysymyksiin, ja erityisesti on olemassa joitain valtioita, joihin tämä saattaa ehkä kolahtaa vähän kovemmin. Yhdysvallat on yksi heistä.